En saa ajatusta kiinni. Liian tiedostava olento päällä. Olen hajalla rikki. Haluan hajota lisää. Tulla hulluksi, koska olen kokenut jotain erilaista. Nyt en puhu ulkomaista. Raati kokoontuu kerran viikossa, koska saan lääkkeeni. Soitan sinne joka päivä kahdesti. Kriteerit täyttyy kahteen sairauteen. Soitan päihdelaitoksen lääkehuollon proviisorille. Kysyn, voiko päästä korvaushoitoon. Päihdetyöntekijä kieltää soittamasta sinne. Seulat 10/10 kahdesti viikossa 2 viikkoa. Voiko tästä tulla enää mitään? Hän kysyy. Olen surullinen, katson silmiin. Melkein itken, ei kai tässä enää kauaa pyöritä. Aineita menee mielialan mukaan. Hitaasti, hitaasti. Nopeasti, nopeasti. Hajotan peilipöydän pesäpallomailalla tai lyömäasella. Aineita menee mielialan mukaan, hitaasti, hitaasti, nopeasti, nopeasti. Hajotan peilipöydän pesäpallomailalla tai lyömäasella.